No niin, tässä nyt Jorma rupeaa tekemään päivällistä. Mitä tänään on tarjolla sitten, kun minullakin meinaa olla vähän tuo nälkäni? Joo, tänä päivänä päivälliseksi valmistetaan makkaraperunat. Ja raaka-aineenahan siinä käytetään perunata sekä makkarata. Kyllä, kyllä. Ja tämä tehdään niin kuin pyttipannun muotoon paistamalla. Kyllä. Eli nyt minä tästä vaan nämä otan ja makkarat tietysti tästä vaan ihan kevyesti kuorin. Niin. Otan tämän suolikuoren pois, se ei siihen kuulu tässä tapauksessa. Ja tästä yhdestä voi tehdä tämmöisen mallin näin. Kyllä. Lähtee vähän vaan paksusti, mutta ei se nyt ole niin. Tällä hetkellä meillä on tämmöistä juustogrillimakkaraa. Tämä sitten voidaan pieniä semmoisessa pieniksi kuutioiksi. Kuukkeleillekin vähän tipahtaa tuossa. No entäs sitten potut, mitenkäs ne laitetaan? No potut minä oon aina kanssa kuorinut. Jotkut sanoo, että ei pidä kuoria. Siinä kuoren alla on se vitamiini kyllä. Joo, Että... ei sitä tarvita. Se otetaan pois. No niin, siitä se sitten lähtee valmistumaan. Tämä kanssa kuutioidaan ja ihan pistetään tommoseen samanlaiseen kuution muotoon ja sen jälkeen mä sitten jatkan tätä videota, kun minä saan nämä tehtyä tällä. Selvä. Olikos päällä niin.